Hei, mun nimi on Riikka Nieminen, mä oon Uudenmaan Piraattien puheenjohtaja. Ja mulla on tässä meidän kansanedustaja ehdokas Kim Holviala. Moi. Mistä me oikein tunnetaan? Me tunnetaan Piraateista. Kyllä, niin tunnetaankin. Mistä joku muu saattaisi tuntea sut? Mä oon ollut tässä uutisissa nyt ihan lähipäivinä. Mä oon kans nähnyt. Muun muassa eilen ja toissapäivänä, koska mä sain sellaisen huumausainerikostuomion. Aivan, mikä oli aika erikoinen tuomio. Se oli todellakin erikoinen tapaus, eli ylläpidin keskustelufoorumia ja siellä sitten käyttäjät teki mitä teki ja mä sain sitten tuomion käyttäjän tekemisestä. Aivan. Sananvapaus, taistelu ehkä tällainen. Tämä on ennakkotapaus, eli itse asiassa kukaan ei oikein tiedä, että mitä pitäisi tehdä. Käräjäoikeuskin vähän pesi kätensä asiasta ja totesi, että hovi päättäkööt. Niin, se oli mun mielestä aika mielenkiintoinen. Se oli todellakin mielenkiintoista ja itse asiassa niin pahasti eivät tienneet oikein mitä tehdä, että vaikka mulla nyt sitten vankilatuomio tuli reilu 3 vuotta, niin totesivat, että antaa äijän olla tuossa kävelemässä vapaana, että täällä ollaan. Kansanedustaja ehdokkaana. Tämä voisi tietenkin hieman arveluttaa, että miten tällaista tuomion saanutta miestä voidaan pitää ehdokkaana. Mutta kyllä mä ainakin seison ihan lujasti sun niin kuin ehdokkuuden takana. Tuon kepin kanssa. Aivan. No. Todella lujasti seison tämän ehdokkuuden takana. Että tavallaan, että kyllä mä ymmärtäisin, että jos sä olisit itse myynyt huumeita, niin sit siinä se olisi... Se olisi aivan eri juttu. Niin. Kun näin ei todellakaan käynyt, ja tämä todettiin myöskin käräjillä. Niin. Ja sehän tästä tekeekin mielenkiintoista, koska jos mä olisin myynyt huumeita, niin sittenhän mä olisin saanut tuomioon, mä olisin vankilassa. Siinä ei olisi enää mitään ennakkotapauksen omaista. Ei olisikaan. Ja tämä niin mun mielestä tulee määrittämään aika paljon tulevaisuutta siitä, että minkälaisia keskustelupalstoja meillä voi olla tulevaisuudessa, riippuen sitten, koska saadaan lainvoimaista tuomioon. Eikä pelkästään keskustelupalstoja, vaan ylipäätänsä, että missä menee vastuun raja. Kyllä. Eli jos on joku... tuotat jotain palvelua, niin oletko sä vastuussa käyttäjän tekemistä vai ei? Niin, aivan että Tinderin kautta voidaan tehdä raiskaus, mutta Tinderin ongelma ei ole ollenkaan. Niin. Mutta että tässä nyt määritellään sitten suuntaviivat. Kyllä. Joo. Jännät paikat. Voisi olla aika komeita kyllä, että et menekään vankilaan vaan eduskuntaan. No linna kuin linna. Ja, näillä mennään. Kiitos sulle, että sä oot meillä ehdokkaana. Kiitos, että sä oot ollut.